Jiná Jurka, normál. Aha. Mä en osunut edes tohon silmään. Miten sä ampui noin nopeesti ja osui muhun päähän? A huudettu. Phoenix low. Rain low 2. Please pick me. Yeah. Do not worry, my radiant friends. I will talking to Star. Katoinko sä ruusien trailerin? Katoin. What the heck? It's like Valorant. It's Valorant, but it's not Valorant. Mennäänkö pelaa sitä? I don't know about that. Eläköydytään Valorantissa, mennään pelaa sitä peliä. Miten toi muka? Toi ei sulla mun ruudus enää. Aha! Ok. En ne vittu apuna laukaustakaan vielä. Ammu. Piu piu piu. Piu piu piu. Noin. Ammuttu. Ammuttu. Hyvää työtä. Oija! Oppirahat. Ahella. Voi gigars. Haluan mennä tänne. Ei se Phoenix oli siellä. No mitä vittua? Spike. Joo, se Phoenix on kyllä pyllykakka. Hyvää työtä. Joo, en mä olen laukaustakaan ketään kohti. Mutta sä plänttäsit. Jeppi. Minkä mä menettänyt mitä on? Mukavalta ranteessa. Joo, vittu tuntuu mukavalta ranteessa, mutta vittu kun se antaa... Pääsana tulee ihottuma. No prisoners. Aha! Kaksi kertaa päähän. Sillä on joku sniper vissiin. Vipi
Niin. En mä tiedä. VPN. Very private. Bro. Good job, bro. VPN. I do identify as a female, though, but whatever. I've got your trail. Oh, tätä kanoli yks. Ai, se olikin kuollut jo. Never mind then. Aha. Mä en ole ampunut laukaustakaan ketään kohti. Sä tapoit edellisessä pelissä. Aiko niin joo. Ok, mä oon ampunut kerran. Roundilla 5. Goi. Let's go, ei. By shields. Kyllä mä nähnyt vittu ketään. No ei yhtä shieldsia. No liian pro. Mä annan ruskulle spikin näköjään. Miksi toi tärisee tolleen? Oh my god, miksi sitä vaivaa? Jotenkin kannattaa pelaa... Mikä se toisen peli on? Project M. Miten kaikki ampuu liikkeestä päähän? I don't understand. Toi kakkapylly fiilis taas. Kaikki. Mä kävin tappaa sen, mut mut sit tapettiin kyllä. Skyki ampumaan liikkeestä päähän. Ja sit se chamberi. Älä katoa sitä. Tää musta tuntuu, et chamber ampu mut ilmassa päähän. Tämmätkää sitä laatikkoa, se on wallbang move. Stunnaa sinne. Ilman mitä lähit piikkaa sinne. No, what did you expect? I don't know. Mä en halua mitään niinku nohkasta. Polar Ignite tekstiiliranneke. Tekstiiliranneke. Joka on jotain vittu muuta kuin se vitun pinkki. Ehkä ei oo muuta kuin pinkki. No niin, saatana. Mitä vittu? Sulla on sit spike. Joo, mä heitän sen nyt. I got it. Miks mä en ollut valmiina? Oppi chamber takan. Sit sä lähet Spikein kanssa piikkailemaan sinne ilman abilityä. Teillä on ainakin yksittävä, että meillä eikö ne ole. Min chamberi, ja se toinen meni sieltä midistä. Ah, yksi kuoli midissä. Ah, chamberi kuoli midissä. Eli joku toinen Reina. Oli midissä. Reina, mä tapain sinne. Kaijo tuossa äitille. Ajokkaan. Okei, mä oon osunut niihin molempiin. KO 80 ja... Phoenixin 62.
Kaikki tulee siitä. Ai, hyödytys. Mä sit voin, no, heti kun sä tapat sen ekan, niin se tunnaa lähtee menee, repositoituu jonnekin. True. Koska se näki sut sen fiiliksen. Se on ihan hyvä tota... Se opetella. Nimittäin se siirtyminen. No, sen jälkeen, kun sen jälkeen kun se tietää missä sä oot, niin sen jälkeen sä, et, niin kun me, sä menetät sen niin kun, sen ambush, niin kyllä. Mä venaan tänään taakse. Joke's over. You're dead. Aha. Mun leikit loppu siihen. Spike down mid. Oi paska. Aion ranneke tarranauha kiinni. Se ei myöskään kuulosta kauhean kivaa. Se ei kuollu! Vai mitä mies taas kuulosta? Se ei kuollu. Joo, ei kuulosta kauhean kivaa. Tarranneke ranteessa ei oo kivaa. Voihan kikis. Mitä tähän laittaa? Ei. Kristalliranneke. Mikä? Kristalliranneke. Joka keplingiä. Nois. Tuossa sellainen. Sopii täydellisesti sun tyyliin. Jep. Caps lock, never mind. On ton Phoenixin nimi. Aha. Miks sulla on se? Ei, poli spektre. Vittu Garden. I'm going to A. Joo. Okay. Mä jäädään kattoo. Kitseni. Seconds left. Tässä olet selviit. Ja mä kuulen. Base rotatoi. Oi vittu. Liffasi. Mä tein sinne. Takasin. Hieno ase kyllä. Alkaa mä ammuin sen. Nyt sä heitit sen pois. 148, ootko sä vittu tosissaan? Voi ei! Ja mä asuin sen päähän. Niin mulla on 160. Oh no. Kurkkaa koko ajan tästä midissä, on toi vitu chamberi, niin mä voin katsoa tästä. You want to play? Let's play. I've got your trail. I know. Oh my fucking god. Aaaa, mistä tää vitu kukkakaalipaska tuli?
Ja se tuli sieltä yläpuolelta. Aako. Siin sun vasemmalla, ihan vasemmalla on yksi. Hyvä, sit ylä... Älä liiku samaa. Mä otin jarva, että se menee vetostolle. Nyt tilannekin oppi. Luulitko Ruusu, että tää on nyt, kun tässä nyt on, että tää on kerättyä muovia. Niin onks tää sit yhtään parempi, jota mä laitan tässä? En mä usko. Jos myydään niinku tekstiilirannikkeen tavallaan. Kannattaa varmaan soittaa sinne. En varmaan soita mihinkään. Ei sitten. Sit sä kämpeläät sen. Siinä on se. Damn it! Typerä suppressi, nyt mä en saanut mun... Siellä olikin kaksi. Siellä on myös Phoenix, ne on kaikki siellä. Go all the way. No, Sky ei ollut siellä. Tää 4-7 mahdollisesti 4-8. Ei, ei. Minä alle. Mennään vaan. Mutta tällä tilillä tulee vaan paljon vaikeampia vastustajia kuin sillä toisella tilillä. Mä yritän vaan väistää Phoenix ultia. Se ulti meni jo, mä tapoin jo ultista. Mä olin kill feedissä. Mä en katso sitä. Just kun mä sain hienon skinin. Me voitettiin. Hyvä työtä. Mä laittaa trap wirein ja sit mä lähden vittuun. Oi saatana, mä en voikaan. Mä laitan tohon. Onks tää mukaan liian pitkä? Come on, tää ei oo liian pitkä matka. Noniin. Sit mä menen midiin kur... Okei, en mä meekään midiin. Mä menen midiin kurkkiin, ei kuitenkaan selvi. Ei, mä oon pestänyt. Mä en pääse tänne vahingossa. Minne? Silloin kun mun ei pitäis päästä nyt. Sit älä yritä mennä sinne, sit sä pääs sinne. Voi vittu. Joku meni alle. Joo, juoksee täällä. Kauheita kyytiä kaikki. Fucking hell. 90k johon. Ymmärsköhän kaikki nyt, että ne on siellä. Mahdollisesti. Onks sitä ovea auki? En mä tietenkään. Tää ovea ei. Kuinka tos vai? Hei, mun piti tappaa se. Kai, saa tappaa kaikki loput. Right. Reload your mags and let's get back out of there. I'm out of here. Ah, this is wrong.
Voisiko ottaa friendly? Ottaa friendly. Mikä tää määrä, mihin seinään voi laittaa tän vittu paskan? Aha. Vittu. Aha. Ammus. Oh, that's sad. Mm-hmm. Mä ampun mua päin. Mä en nähnyt tota vitu Skyta. Se oli jossain piilossa. Joo, no, mutta se näki selväksi mut. Mä kuulen ehkä kävi silleen. That is the definition of a hiding place. No ei välttämättä. Yleensä piilosta sä et kyllä näe ketään muutakaan. I guess. Se piti sitä kulmaa, se ehkä näki silleen niin kuin ehkä yhden pikselin musta, ja sit se osui mun pää. Hmm. Ihan vitu kovaa alle. Me kuoltiin samaa, AI, Phoenix taas. Satana Phoenix. Mulla oli Vandal. Topic. Oli ylhäällä. Hyvää työtä, Ruusu. Mahtavaa peliä. Wow, wow. Yes, hyvä. MVP's right here. Mulla on vielä rahaa ostaakin. I mean, it's a free gun. Pitää ostaa shieldi, no. Et se sit on riitä rahaa tänään. No me tarvitse kuin health shieldin. Ei vittu. Oho, aika badass. Me voi mitään pitää kuin yksi. Noni, mä pääsin tältä. Nyt ei tuu tänne. Tänne. 117, jos mulla on Vanda, mä olisin tappanut sen kolmesta. Hyvä ruukeli. Wow. Mihin meitä ne on olla? Mitä nyt tää on olla? Aijaa. Nyt täällä suuntaan. Aijaa. Aha. Kikkeri. Fight till the end, no matter what. Joku kysyi, että mikä biisi soi lopussa, kun leijonat voitti. Aina soi. Oikeesti. Aina soi We Are the Champions. No, pakko mennä katsomaan, jos mä oikeesti oikein. No, mä... Vai tarkoittaako se sitä... Ei, kun se oli kyllä, kun Kanada sai niiden markkinut. Silloin soi se... Joku... 300 violins, mikä onkaan juttu. Oh, so close. Mm. Ah, vaikuttaa hiilä sieltä B. Oi, fuck. Siitä ei voinut kai hyppää ihan noin suoraan alas. Menetikö se paljonkin? 15. Paljon. Kai on jossain... Tää... Vittu! 78 Phoenixiin. Se on siellä toisella puolella. Se oli sen... Yellowon siinä vasemmalla. Isul. Spike planted. One enemy remaining. Ui! Ei, mut se ei ollut, joo. Joo, se oli KO.
So close! Mä olin siellä 80. Mä olin osunut siihen 78. Mä olin siellä 75 ja 80. Mut se toinen taisi olla se ukseli ulti päällä. Se varmaan hiilasi se jollain mololla. Healing molo. Yep. The best kind of molo, I guess. Ui, mikä ääni. Skysta 30 pää. Fuck, 100. No vittu, se hiilas. Mä tapuin sen. Remaining. Spike down A. Last mä niin kuulin, että se meni ylös niitä rappusia, niin mä olin silleen, ei rappusia, kun siis sitä... Sitä ziplinea, niin se varmaan menikin. Se teki huijauksen. Se huijas, saatana. Jep. Aikamoinen kusuttaja. How dare. Let's play. Cage trigger. Spike down B. Oh my fucking god. Kaikki siellä vielä. Joo, okei, okay, jo meni spawnin kautta. Hui. Mä nyhän. Nice bait. Mä en osunut siihen. Se on muuten match point. Mulla ei ole yhtään sellainen, että olisi mennyt niin huonosti. Jep. No en mä tiedä, 7-12 ei se nyt. Se on aika huono. Se on aika tämmönen niinku perus, tämmönen niinku parempi joukkue, huonompi joukkue. Mä oon ollut aika huono. Et taas. No oot ollut ihan normaa. No joo, se on kyllä aika... On ollut vaan hyviä. Aalo. Eniten Sky. Perses. Fucking hell, 128 Skyhi. Spike planted. Oh, Sky on niin bully. Kai se bully. Kenellä on rasittavia ulti vois tässä pelissä? Jaa, mitäs niin? No toi Phoenixin on mun mielestä. Mikäs, mitä se Phoenixin alkaa? Mun mielestä Chamber on aika rasittava. Sitten toinen, mikä aika rasittaa, Keijo aika rasittaa. Mitä se sanoo? You are powerless! Ai musta se on ihan hyvä. Näin. Phoenix tappoi mut vittu 7 kertaa.